Meillä on täällä vieraana TPS-ikoni Terhi Ristolainen. Tervetuloa. Kiitos, moikka vaan. Pelasit 9 kautta TPS-naisten edustusjoukkueessa, lopetit viime kauden päätteeksi SM-hopeaan. Mitä puuhaat nykyään? No nykyään on koulussa viittomakielen tulkkiopiskelija. Tuossa kesän jälkeen pitäisi valmistua ihan niin kuin viimeistä vaille valmis sieltä. Ja olen nyt sitten kesän töissä tuolla Kelan välitystoimistolla, että välitän tulkkeja. No onko yhtään tehnyt mieli palata viheriölle? No on, joka pelissä on aina vaikea istua siellä penkissä ja katsoa, kun kaverit pelaa siellä kentällä. Ja kyllä sitä tunnetta, sitä voittamisen tunnetta ja vähän ehkä sitä häviämisenkin tunnetta on vähän ikävää. Ehkä ne tunteet just siinä pelissä. Niin ikään puskemalla siinä. Hyvä puskupaikka oli tuloillaan. Blomqvist katkoo tämän Jaron vastahyökkäysyrityksen. Mettälää pääsee kokeilemaan siitä ja pallo pomppaa lopulta laidalle, josta Hyyrinen hakee keskitystä ja hyvin tulee, mutta ei saa Mettälä siitä sisään. Taitaa itse asiassa selän kautta pompata pallo. Tällä kertaa Virtanen antaa sinne ja ai että kun tulee hyvin siihen, mutta oliko Rähmönen tällä kertaa niin, paikassa? Aikamoinen tontti siinä oli jälleen kerran tarjolla, mutta jotenkin se vaan pysyy aina ulkona sieltä maalista. Semmoinen olo tässä on taas ihan hirveä määrä paikkoja ollut tähän ottelu alkuun heti. Uutta tulee jo ja siinä on sitten, onko Rähmönen jälleen, joka pääsee puskemaan, mutta tahmeaa on edelleen se maalinteko TPS:llä. Ei osu edes kapteeni tästäkään huippupaikasta. Tässä nähdään vielä uusintana. Hienosti tulee Virtasen keskitys. Keskustaan Blomqvistille. Tenho, joka viime pelissä myös otti enemmän pallollista vastuuta. Ja nyt aukeaa samalla Jaron puolustus, mutta vähän jää piippuun tällä kertaa Perähon viimeistelyyritys. Virtanen antaa jälleen ja hyvin tulee ja ylärimaan. Ja sitten on Jakosen paikka, mutta ei. Ei vieläkään mene. Jaro kääntää saman tien vastaan, mutta tällä kertaa Blomqvist pääsee katkomaan. Hyvin tulee kyllä Virtasen kulmat siihen juuri maalintekosektoriin. Vapaasti pääsee TPS koko ajan puskemaan, jos puhuttiin tuossa ottelun alussa, että Jaro vaikutti vaaralliselta omassa erikoistilanteessa ja keskityspalloissaan, niin täytyy sanoa sitten, että puolustus pääsee, ei ole tuo hyvä erikoistilanne osaaminen nyt tässä ottelussa ainakaan ihan hirveästi näkynyt toistaiseksi. TPS, joka ei... Ja sitten tulee Strömmille paha virhe, mutta ei onnistu Virtanen hyödyntämään. Nyt polttelee Strömmille pallo kyllä jaloissa. Jaron tavoitteenahan on ollut nousu samalla kun Aisli pääsee laukomaan. Vaarallinen tilanne siinä. Christian Aisli ottaa 1-1 tilanteessa hienosti pallon haltuun ja tekee tuossa tilanteessa käytännössä kaiken juuri niin kuin pitääkin tehdä. Katidis. Kreikkalainen pysyy pallossa hyvin ja Moore antaa pallon mennä sinne laidalle. Ja hyvän näköinen keskitys tulee ja siitä pääsee Joni Remesaho puskemaan. Vähän siinä TPS:n puolustustilanteessa ontuu, mutta vähän pehmeäksi jää pusku. Kuullaan antamaan Jaron toista kulmapotkua. Ensimmäinen oli varsin hyvä ja taas tulee hyvin. Viskoosi joutuu nyrkkelemään ja lähellä Oliko on. Miro Tenho, joka venytti siitä aikamoiseen torjuntaa, kyllä vaan. Katidis pääsee kääntämään hyvän laukauksen kohti alanurkkaa, mutta tolppamies on hereillä. Jarokin on omille tointeilleen päässyt ja taas pääsee Kruunholm kääntämään vasta hyökkäystä. Nyt tulee Jaro hyvän näköisesti ja lähtee hakemaan jo siitä 20 metristä noin suurin piirtein laukausta, mutta semmoinen puoliaika 0-0, mutta ei se nyt ihan tylsää jalkapalloa ollut, vai mitä Terhi Ristolainen? Ei se tylsää ollut. Siinä oli monta tonttia, mistä olisi kyllä pitänyt pistää sisäänkin jo. Varsinkin ensimmäinen vartti oli täysin TPS hallussa ja pallo kävi rimassa Holman toimesta. Jos näin oikein, niin mihin se TPS:n ote sun mielestä katosi, koska jälkimmäinen puolisko oli Jaron? En tiedä. Se olisi pitänyt vaan jatkaa niin kauan ja tehdä se maali, että nyt pääsi kyllä Jaro vähän peliin kiinni ja
ehkä vähän kääntyikin sen puolelle, tuossa oli lopussakin aika hyvä paikka niillekin. Niin. Mutta onneksi selvittiin tuolta takaiskumaalilta sitten ennen taukoa. Jaron valmentaja Hiimes sanoi siinä muutaman kerran F-alkuisen sanan ja herätteli joukkueen, niin oliko se myös valmentajan ansiota sinun mielestä? Voi se olla kyllä hyvä sekin, että vähän tulee penkiltäkin sitä, mutta kyllä se tuolta kentältä pitäisi lähteä se, että jos vähän ollaan alta vastaavassa tilanteessa, niin pitäisi ensitilassa kentältä lähteä, mutta näköjään auttoi hänen F. Kyllä. Ääritalo haetaan nyt pitkällä keskityksellä ja taitavasti ottaa hyökkää ja pallon haltuun ja pääsee myöskin vetopaikkaan. Hyvä suoritus Mika Ääritalolta tuota. Ihan viimeistä silausta ei kuitenkaan tässä saatu, vaan antaa nyt sinne laidalla palloa ja Virtanen laittaa pallon siinä Katidisin jalkojen välistä ja tämäkös kreikkalaista vähän. Oli hieno reaktio mieheltä, sieltä hieno. Tulee vanhan liiton huuto ja oli hieno suoritus Virtaselta. Peräho. Työnnetään katsoin jo, että eikö tuosta vapaapotkua tule aika selvästi siinä. Niin, siinä Dennis Antamo katsoo ensin se hyötynäkökohde, pääseekö Virtanen laukomaan suoraan ja sanotaan, että jos on 18-19 metristä vapari, niin se on todella vaikeaa saada painettua se pallo rimaalle, mutta nyt on kyllä hyvä ja sopiva matka maaliin. Nyt pääsee Virtanen näyttämään, mihin siitä vasemmasta jalasta on, ja sieltä lähtee, ja oi, että kyllä lähtee hienosti! Aivan mahtava laukaus Jani Virtaselta, ja kauden avausmaali siivittää TPS:n 1-0 johtoon. Siinä se tuli, mitä velja tässä vieressä povasi, eli nyt oltiin niillä tonteilla, joista tämä mies kyllä pääsee parhaimmillaan juuri vasuriaan käyttämään, ja tässä nähdään uusintana, kuinka hienosti se sinne painuu. Se on täydellinen laukaus, eli juuri sitä, mitä puhuttiin, että muuri yli ja heti lähtee pallo laskemaan, ja se ehtii loistavasti laskeutua siitä rimaalle, ja ei siinä kyllä jää Strömmille yhtään mitään jakoa, että tällä kaudella 1,90 minuuttinen löytyy jo. Nyt ottaa Kinnunen loistavasti pallo haltuun, ja se tulee sinne Virtaselle, joka pääsee puskemaan. Loistavasti pelaa kyllä laitapakki Kinnunen tilanteen, mutta ei siinä tänään ole kovin kaksisesti onnistunut. Nyt tulee kuitenkin vähän paremman näköinen keskitys ja Holman pusku menee sinne vähän vaarallisille tonteille ja Päntsil pääsee laukomaan, mutta kierin väärään suuntaan siinä laukauksessa, mutta ihan näppärän näköinen yritys haki sieltä takakulmaa ja Strömmin pitkällä avauksella Jaro lähtee kiimaisesti hakemaan sitä tasoitusta ja nyt pääsee Paintsil palloon. Siinä se tasoituspaikka on, mutta nyt ottaa Viskoosin loistavan torjunnan. Jos ollaan miestä morkattu, niin nyt sitten kyllä ansaitsee jokaisen roposinsa, mitä tienaakaan TPS. Se oli ihan uskomaton game saveri tähän loppuun ja olisi ollut kyllä aikamoinen saavillinen jäävettä TPS niskaa, jos siitä olisi maali tullut. Hyvin hakin Paintsil siinä paikan, mutta aivan ei viimeistely onnistu. Vaisusti ovat ensimmäiset 4 peliä sujuneet, mutta nyt on voitto lähellä. Vielä Jaro pääsee kuitenkin hyökkäykseen. Vähän siinä tullaan Sjöruusia selkään, mutta tilanne ja peli jatkuu kuitenkin. Sanso Poulos. Ja samalla peli vihelletään päättyneeksi. Näin siinä. TPS. Niin, siinä Hiims todella kovaa ääneen koko ajan tuossa lopussa huutaa, että kikit, pistäkää pallo peliin ja pistäkää se pallo sinne rankkarialueen seutuville, mutta ei vaan jostain syystä nyt sitten Jaron pelaajat on ihan tilanteessa hereille ja pistä sitä palloa sinne boksin suuntaville, vaan he leipovat siellä puolustuksessa keskialueella ja ei saa sitä viimeistä keskityspaikkaa sitten edes rakennettua. Kyllä. Kiitos Juho ja veli ja niin. Tepi, TPS voitti 1-0. Oliko se juuri sen verran parempi Jaroa? Kyllä oli, että ihan ansaittu voitto oli. Että oli kyllä paikkoja tehdä enemmänkin maaleja, mutta kyllä tuo 1-0 riittää aina, niin 3 pistettä. Jaro ei saanut ihan sitä täydellistä kirjaa päälle, mutta lopussa sillä oli todellinen tontti.
mitä mieltä viskoosin kermasesta torjunnasta? Aikamoinen game saveri oli kyllä, että ihan huikea suoritus oli häneltä, että semmoinen hyvä tohon loppuun, ettei Jaro vaan päässyt sit tekemään. Muita supervaarallisia paikkoja Jarolta ei oikeastaan nähty. Yksi laukaus viisti tolpan vierestä, mutta minkä takia Jaro ei päässyt semmoiselle paikoille, että olisi pystynyt tasoittamaan peliä? No mun mielestä nyt Tepsi veti kyllä loppuun asti ihan kokonaisuuden niin kuin pakan kasassa, että ei päästetty niihin tilanteisiin ja katkottiin ne aikaisessa vaiheessa, että ei päästetty tosiaan niin ne vaarallisille tonteille. Ei siinä tullut kuin ne muutama tällä jaksolla, vaikka painoivatkin tässä lopussa päälle. Kauden ensimmäinen voitto ja 3 pistettä. Millainen oli tämän päivän TPS? Se oli tänään taisteleva, että pienten... Tämä takalukko, mikä meillä nyt on ollut vähän tuossa maalin tuossa alkukauden, että se pysyy vielä, mutta hyvin me pysyttiin ja koitettiin väkisin luoda niitä, että mä sain nyt vihdoin se vapariasuman, mitä tuossa koko kaudella on koittanut, että tuli nyt tärkeäseen paikkaan, että tästä on hyvä jatkaa. Kuinka paljon tällaisia vapaapotkuja pitää oikein harjoitella? No aina silloin tällä välillä tulee vedetty, että kyllä se aika paljon on jo potkittu niitä silleen, että ei tarvitse periaatteessa harjoitella, mutta vähän tatsi pysyy kunnossa. Seuraava ottelu lauantaina Oulussa ja vastaan asettuu OPS. Kuinka TPS lähtee valmistautumaan otteluun? Ihan normaalisti palaudutaan tästä näin ja sitten treenataan varmaan pari terävää treeniä siihen. Lähdetään Pietarsaareen perjantaina, yövytään siellä ja sitten lauantaina Oulussa OPS. Että niitä lähdetään hakemaan 3 pistettä. Kiitos haastattelusta. Kiitos.